No niin, Anu täältä ikiaikaisesta moikka. Tuli vahva ohjaus kuvata videoa, vaikka periaatteessa tässä nyt on aika paljon kaikkea tekemistä, et en oikein tiedä olisinko ehtinytkään, tällä hetkellä mennään nyt torstai-päivää ja 27.8.2026 ja täyden kuun aikaa jo elellään. Vielä ei ole ihan taidettu sitä ihan täyttä hetkeä ohittaa tässä, mutta se on tulossa ja myös kuun pimennys. Ollaan neitsyen ajassa ja sitten ymmärtääkseni tämä tietyllä tavalla tapahtuu niin kuin kalojen merkissä tämä kuun pimennys, niin itse näin kaloina, kalat horoskooppimerkkisenä, niin jotenkin koen nyt tätä aika voimakkaana tätä ja muutenkin nyt kun tässä on ollut tämä pimennysportaalista taidaan puhua, että oli tämä auringon pimennys ja nyt tulee tämä kuun pimennys, niin voimakkaita energioita tässä on. Ja nyt tässä niin kun, mulla on ollut tästä aiheesta, mitä mä nyt puhun, niin ollut ajatuksessa niin kun kuvata video jo aiemmin. Liittyy yhteen tämmöiseen niin kuin hoitoon. Ja on tuossa kysynyt luvan hoidettavalta, että saan tästä niin kuin puhua. Tällä tasolla, mitä tähän nyt kerron, niin ja katsotaan, mitä tästä lähtee aukeamaan, koska mulle tuli jo silloin, tästä on varmaan olisiko kuukausi aikaa, niin vähän semmoinen fiilis, että tämä pitäisi niinku ottaa esille nyt ja lähteä tätä vähän pureskelemaan niinku porukalla, koska tässä on niinku tämmöisistä kollektiivisista energioista nyt kyse. Ja näköjään nyt sitä ennen vielä haluan kertoa tästä vähän niin kuin näistä viime hetken tuntemuksista, että olen hieman väsynyt, en ole saanut oikein nukuttua tai unen päästä, niin kuin, että on ollut vaikea saada unen päästä kiinni, eli mä oon iltaisin valvottanut ja selkeästi niin kuin jotain työstyy, koska yleensä sitten kun on niin kuin hyvä olla niin kuin kaikin puolin, niin sitten se unen saantikin niin kuin tapahtuu helposti ja näin. Mutta tiedän, että tämä on nyt tämmöinen ohimenevä vaihe taas, eli sieltä on nyt taas jotain aukeamassa isosti. Ja oikeastaan mä tiedän, tässä käsitellään jotain sellaista tuossa olikin Elämän kukkaryhmässä just puhetta, että ikään kuin semmoista tietynlaisia niin kuin rippeitä vielä käsitellään, että päästään sitten niin kuin isosti siirtymään niin kuin uuteen. Ja sieltä on varmasti nyt sitten tulossa, koska mulla 9.9. alkaa täällä Kiuruvedellä sitten tämä Virtaava nainen -kurssi, niin ainakin tätä feminiinienergiaa on sieltä sitten aukeamassa. Mutta nyt ensin on laitettu töihin, että eipä lähetä ihan suoraan niin kuin menemään, ei ohiteta sieltä nyt niitä tärkeitä juttuja, mitä täytyy niin kuin käsitellä. Niin, semmoista työstöä on. Ja mulla on ollut jalat melko väsyneet, ehkä erityisesti jotenkin noi etureidet, semmoinen vähän niin kuin semmoista voimattomuutta jotenkin niin kuin, niitähän nyt voi tietysti tutkia, että mitä ne on jotenkin mielellä, että sieltä tulee niin kuin tätä niin kuin sukulinja-asioita ja perimää ja tämmöisiä juttuja. Sitten kurkkasin tuosta yhdestä kirjasta, mikä meillä on tuossa Puodissa myynnissäkin, oliko se nyt Kehosi paljastaa mielesi tai näin, niin siinä on aika kivoja semmoisia nostoja tietyllä tavalla ja just mulle niinku resonoi siitä se, että onko jotain, mikä jarruttaa sitä eteenpäin menemistä jollakin tavalla. Että tavallaan niinku, kun se tuntuu semmoisena, niinku, että haluaisi niinku tehdä, mutta on niinku väsyneet ja jotenkin niinku semmoinen, että ei oikein meinaa niinku päästä niinku, että on vähän
vähän niin kuin tervassa tietyllä tavalla, mutta joo, eli ja itse asiassa tämä nyt liittyy sitten tähän hoitojuttuun, mitä meinasin tässä vähän avata myös. Eli tämä tietyllä tavalla tämmöinen niin kuin, jotenkin niin kuin sen eteenpäin menevän vahvan energian kahlitseminen jollain lailla tai jumittaminen. Mulla on ollut vähän semmoista, mä huomaan, että mun on ollut vaikea puhua tähän niin kuin julkisesti näistä, miten mä koen ja näen näitä energioita hoidoista tai omalla kohdallani, että tietyllä tavalla siinä on ehkä vähän ollut semmoista pelkoa, että tavallaan niin kuin, että jos joku sitten ajattelee, että minkälaisessa mielikuvitusmaailmassa se Anu oikein elää, kun se tommosia juttuja tuolla niin kuin höpisee, mutta näitähän tässä on niin kuin koko ajan enemmän ja enemmän niin kuin kutsuttu puhumaan ääneen, koska nämä jollain tavalla nämä niin kuin aistit, me avaudutaan tähän niin kuin nyt niin kuin yhä enemmän ihmisiä alkaa niin kuin tiedostamaan sitä, että tavallaan nämä perusaistit ei nyt niin kuin riitä tätä todellisuutta jotenkin niin kuin kuvaamaan ja havainnoimaan tietyllä tavalla. Mutta eli nämä hoidot, kun tehdään niin kuin energiahoitoa ja lähdetään niin kuin tutkailemaan sieltä energiatasolta, niin saattaa olla hyvinkin niin kuin lennokkaita ja siellä voi olla ties minkälaisia hahmoja seikkailla ja voidaan olla hyvin monenkinlaisissa eri paikoissa, ihan täällä maapallolla tai jossain tuolla avaruudessa sitten. Ja hyvin paljon semmoista symboliikkaa niissä on, että se juttuhan on tietyllä tavalla sitten ymmärtää, että jos siinä hoidossa nyt tulee vaikka vasara esille, niin mitähän se nyt sitten saattaisi niin kuin tarkoittaa ja miten se niin kuin liittyy siihen hoidettavaan sitten ja hänen niin kuin sen hetkiseen tilanteeseen, mitä hän käsittelee. Mutta joo, eli tässä nyt sitten oli tämä hoitotapahtuma, mistä nyt tässä kerron, niin oli ystävä tai tämmöinen yhteistyökumppani, kenelle tätä nyt tässä tein tätä hoitoa siinä oli tietty teema, mutta meidät laitettiinkin sitten tutkimaan vähän tämmöisiä kollektiivisia juttuja, että ei ihan päästykään sitten helpolla siinä, että kuulu nyt ottaa sieltä esille sitten tämmöisiä tiettyjä, eli semmoisia asioita, kollektiivisia asioita, jotka ei niinku vaikuta pelkästään niinku, tai ei välttämättä niin edes vaikuta edes tällä hoidettavalla itsellään. Ne voi olla ihan johonkin tämmöisiin yleisiin energioihin liittyviä juttuja. Jollain tasolla ehkä aina itse koen, että kun käsittelen kollektiivisia juttuja, niin tai oikeastaan jatkuvasti käsittelen, mutta että kyllä niissä aina joku juttu sitten itsellä on, että niihin pääsee niin kuin käsiksi. Mutta tosiaan sitten lähdettiin siinä tutkailemaan sieltä energioista, että mitähän siellä niin kuin löytyy. Ja päädyttiin siinä sitten Vatikaaniin, mikä ei ole yllätys, se on semmoinen paikka, mihin monestikin saatetaan hurauttaa näissä hoidoissa, mutta että sieltä tuli sitten näkyviin jotenkin tämmöinen kristalli, jossa oli hoidettava, näki tämän tarkemmin, niin tämä, jonka kanssa tätä tein, niin sellainen niin kuin 4 kärkeä ja niin kun niitä lähdettiin sitten ihmettelemään. Siellä oli tietysti tämä kirkon ylin johtohahmo myös niin kuin paikalla tutkailtiin siinä vähän, että mikähän juttu tämä nyt oikein on, että miksi siellä on niinku semmoinen niinku kristalli ja mitä se nyt voisi merkitä sitten oikein.
Ja jotenkin sieltä sitten niin kuin, en nyt ihan tarkkaan muista miten, mutta päädyttiin sitten laskeutumaan tietyllä tavalla niin kuin alaspäin sinne niin kuin hyvin syvälle, ikään kuin vähän niin kuin kierreportaita tai tämmöisiä. Ja mentiin ihan pimeässä tietyllä tavalla siinä, että ei tavallaan niin kuin nähnytkään mitään muuta kuin tuntui, että sinne mentiin niin kuin hyvin kauas ajassa taaksepäin ikään kuin. Ja sieltä löytyi sitten tämmöinen niin kuin arkku, jossa oli sitä mä en, mulle se näyttäytyi varmaan tämmöisenä puisena arkkuna, oliko se sitten kullattu myös. Siellä oli sitten lintu, kotka. Ja se oli niinku kahlittu sinne arkkuun ja se oli pahaa. Paha lintu. Ja tai ilkeä sitten ruvettiin ihmettelemään, että onko se nyt ihan tosissaan oikeasti ilkeä ja kyllä se on ja että mitäs tälle nyt oikein niinku pitäisi tehdä sitten ja siinä sitten jonkun aikaa vaan tunnusteltiin sitä asiaa ja tuumattiin sitten, että siinä on tavallaan semmoinen tietynlainen armahdus jollain tavalla nyt tälle niin kuin energialle, että niin kuin, ei me voida lukittautua siihen, että joku asia tai joku vaikka ihminen tai joku on niin kuin paha, että siinä tuli niinku semmoinen tunne, että se on niin pitkään ollut jo tämä lintu siellä kahlittuna, että se kuuluu nyt sieltä niinku vapauttaa sitten. Ja niinhän me sitten tehtiin ja se tuntui aika niinku hyvälle ja semmoiselle, niinku, että tietyllä tavalla, ja olen tätä kokenut, että sillä mä koen tätä muutenkin sitten energioissa tietyllä lailla, ja olen sitten puhunutkin just, että näistä tämmöisistä lukittuneista ajatuksista jotenkin ja semmoinen, että ei leimata ketään niin kuin jollain tavalla, niin sieltä kyllä lähti niin kuin vapautumaan hyvällä tavalla sitä niin kuin energiaa sitten ja näin. No en nyt sitä tässä sen enempää jää. Siitä olisi varmasti muutakin vielä, mutta sitten me mietittiin, että no mitä sitten, kun tämä oli tietyllä tavalla niin kuin yksi sakar sieltä kristallista, mitä ne 3 muuta oikein on. Ja siitähän tuli sitten nämä, että siellä on tämä leijona, härkä, ihminen ja sitten tämä kotka. Ja siinähän tämä ihmishenkilö, hän heitti, mikä oli siellä, niin se heitti itsensä siinä niin kuin alasti. Jollain tavalla tuntui, että se oli niin kuin valmis jo tietyllä tavalla niin kuin, jotenkin niin kuin, siihen niin kuin aitouteen ja sillä tavalla, että ei tavallaan niin kuin tarvitse sitten niin kuin peitellä niin kuin mitään. Mutta sitten jäi tämä härkä ja leijona siinä vähän niin kuin sillä tavalla, että onkohan nämä nyt niin kuin käsitelty sitten jo vai ei. Ja nyt päästään sitten siihen, minkä takia mä halusin tästä nyt puhua, koska se härkä on nyt puskenut hirveästi mulla niin kuin jotenkin niin kuin esille, että tässä härkähommassa on nyt jotain. Ja mulla on ollut niin kuin hoitoasiakkailla ja tuttavilla jotenkin tämä härkäteema, sanotaanko nyt, ei ehkä ihan niin kuin välttämättä just nyt, mutta sitä on ollut ja mä oon miettinyt, että mikä se härän juttu nyt niin kuin oikein on. Ja nyt mulle tuli sitten vielä tämä kullattu härkä. Ja mitä se härkä nyt sitten oikein symboloi, niin tähän oikeastaan nyt sen takia varmaan teenkin tätä videoa, että tämä lähtisi nyt mulle aukeamaan ja toisaalta jos nyt sinulle, joka tätä katot, niin tämä härkä nyt kertoo niin kuin erityisesti jotain, niin kommentoi ihmeessä tai laita viestiä mulle sähköpostia sitten
löytyy sieltä ikiaikaisen nettisivuilta sähköpostiosoite, mutta tästä härkäenergiasta jotenkin, niin jollain tavalla tuli niin kuin ajatus siitä, että kuvastaako se nyt jotenkin tätä egoa, tai sitten ehkä tuli nämä elementit mieleen, maa-elementti ja tietyllä tavalla tämmöinen härkä horoskooppimerkkinä. Ja tämä asioiden maadottaminen, niin tästä on nyt ollut puhetta monenkin kanssa, että kun on niin vaikea saada, niin kun on joku idea, niin on tosi vaikea saada se niin kuin toteutettua ja konkreettiseksi. Se sieltä niin kuin nousee niin kuin ainakin, ja sitten jollain tavalla se semmoinen niin kuin vahvuus tietenkin, että jaksetaan niin kuin puskea ja tehdä töitä ja ollaan niin kuin voimakkaita ja näin, ja ehkä se kevään energiakin jollain tavalla uusi semmoinen niin kuin alku tietyllä tavalla siellä, että laitetaan niin kuin sitä maaperää kuntoon niin kuin jotain varten. Mutta myös sitten ehkä semmoinen jollain tavalla semmoinen niin kuin aistillisuuskin kaiketi mun mielestä liittyy tähän härän horoskooppimerkkiin. Että nyt olisi Astro-Markku täytynyt olla tässä mukana melkein, että olisiko Markun kanssa saatu tähän vielä avattua tätä enemmän. Mutta niin laitelkaa, jos teillä nousee nyt mitä tästä, niin mutta jotenkin niin kuin mä miellän, että se kultaus aina niin kuin jumittaa vähän se. Se täytyisi saada nyt niin kuin varmasti vapautettua tämä härkäenergia nyt jotenkin niin kuin sieltä, sillä se mulle nyt tässä niin kuin nousee ja että mitä se sitten tarkoittaa ja miten se tapahtuu, niin sitä tässä nyt tutkailen. Tuntuu, että jotain olisi vielä, mitä täytyisi sanoa, vaikka mun pitäisi nyt mennä itse asiassa aukaisee puoti. Niin, siis joku tämmöinen, jostain syystä mulla on tämmöinen kauneus ja aistillisuus nyt tästä vaan niin kuin nousee vahvasti, että miten se nyt sitten on niin kuin jumitettu ja minkä takia sitten, ja myös se jollain tavalla siis myös sitten se tekemisen energia ja voima. Ja sitten tietyllä lailla ehkä sitten se härän niin kuin tämä, että jos se on niin kuin jotenkin ylitilassa se härkäenergia, niin sitten se semmoinen liiallinen puskeminen ja semmoinen jääräpäisyys ja semmoinen, niin sitäkö tässä niin kuin jollain tavalla pyydetään työstämään sitten kanssa, että se ehkä nyt nousee tästä sitten myös. Mutta joo, tosiaan, mun on nyt lopetettava melkein tähän kohtaan, niin hyvää täyden kuun aikaa ja kuun pimennyksen aikaa, ja tosiaan nyt sieltä varmasti niitä semmoisia tunnepitoisia asioita voi kalojen teemoissa sitten nousta myös tässä kuun pimennyksen seutuun. Eli hyvin monia eri juttuja tuntuu tässä tietyllä tavalla, mutta silti siellä on se joku iso kokonaisuus, joka nyt on mahdollisuus jollain tavalla niin kuin joltain osin viimeistellä, että sitten mennään tietenkin taas eteenpäin seuraaviin juttuihin, mutta isosti tässä nyt jotenkin tuntuu jotain potentiaalia tässä hetkessä olevan ja jotenkin tuntuu, että tietyllä lailla siihen kyllä nyt niinku, en mä tiedä pystyykö sitä nyt enää niinku kiertämään, että nyt niinku tuntuisi, että tapahtuu niinku jotain isoa edistystä varmasti. Tämmöinen fiilis. Mutta jos tämän tyyppiset jutut, mitä mä tässä nyt vaikka näistä energiakatselmoinneista niin kuin puhuin, niin kiinnostaa, niin tervetuloa Elämänkukkaryhmään. 6.9. on seuraava meillä tämmöinen tapaaminen, jossa me keskustellaan ensin ja pohjustellaan ja sitten mä ohjaan meditaation.
laita viestiä. 15 € kuussa maksaa tämä elämänkukkaryhmä ja siihen sisältyy nyt ainakin ne kaksi sessioa, eli kaksi meditaatioa tulee siinä ja sitten se kaikki, että yhdessä pyritään niin kuin ymmärtämään niitä juttuja ja hakemaan sitä ymmärrystä. Niin. Ja totta kai minun hoitoja voi varailla sitten, jos ne resonoi, mutta mä laitan lisää sitten näistä tulevista tapahtumista ja tästä Virtaava nainen -kurssista tulee varmasti ensi viikon alussa viimeistään sitten myös videotervehystä, niin palataan ja ihanaa loppuviikkoa. Moikka!